Saatana! Makkari! Mikä? Tämä kapakka. Seunahuone. Ei kun Vanha mestari. Vanha mestari. Saatana se neni tullut. Tänäs kuule niitä neni saatana minä olin siellä neni kato tänäjänä otti. Saatana kun mä nousin siitä vetäsin sitä turpaa. Se tipahti. Mikä istuu sinne lapia kädessä. Ei kun semmonen iso, oikein saatana joku läskimies. Älä näyttänyt sitä. No anna anteeksi. Sinä et saatana Mä helvettiin sen käsiä talussa. Sä. Mitä? Mä en mene enää kato lukkoon. Mitä lukkoa? Sinä et minua vasta tee mitään. Älä sylee tänne autoon. Hei, tänne auto ei saa sylkää. Ja sinä et tee minusta mitään video. Mitä vitun videota? Eikö sinä Mitä? teet videohommia? Saatana tänne se. Mikä? Aika vitti sinä tänne autoon. En.